Joo, olen tosiaan Ehsan Zoveidavi, 34-vuotias. Olen tosiaan Karun palveluiden puheenjohtaja ja yksi osakas. Ja olen ollut syntymästä näkövammainen, kotoisin Iranista. Olen muuttanut Suomeen 2014 kesällä. Siellä mennään kavereiden ja perheen avulla tosi paljon. Tai jos oli pakko lähteä yksin, niin sitten niin kuin vaan kepin avulla. Tuntemattomia ihmistä kysytään niin kuin asioista tai niin kuin, missä tämä on ja voitko auttaa minua. Niin, näin pärjäsin. Sitten Suomessa alussa oli myös hyvin vaikea mulle, kun oli niin tuntematon maa ja sitten en voinut niin kuin saada paljon apua ihmisistäkään, kun en puhunut kieltä paljon. Mutta sen jälkeen sain hyvin niin kuin tietoja Näkövammaisliitosta, että minkälaista palvelua saadaan Suomessa. Voidaan niin kuin saada henkilökohtainen apua. Vaan heräsi se, että niin kuin miten mä haluan pärjätä täällä avustajan kanssa, jos avustaja ei puhu omaa kieltä. Niin mulla herätti tämä idean, että niin silloin kun perustettiin firmaa, ideana oli se, että niin kuin miten voi saada ihan sopivan avustaja, ihan mitä vaan, eli toi oma kielen avustaja tai suomalaisillekin niin kuin ihan sopivan avustaja. Eli avustaja, joka ymmärtää asiakkaan tarpeet. Mä oon Seemi Hintsanen, 29-vuotias, teen markkinointia Karun palveluilla. Mun oma tarina näkövamman kanssa on sellainen, että vähän yli 7 vuotta sitten mulla alkoi kesällä sumenemaan vasemmassa silmässä. Sellainen pieni piste aluksi, että huomas vaan kun kirjaa luki, niin siitä vähän niin kuin muutama sana oli sumennettu. Siitä alusta vuoden kuluessa niin oli tilanne pahentunut silleen, että tarkkaa näköä ei ollut sitten enää lainkaan ja se sumealue tuossa silmien keskellä oli suurentunut sitten silleen, että oikeastaan niin kuin kaikki mitä mä näen on käytännössä sumeeta. Eli mulla on Leberin tauti nimellä oleva semmoinen geneettinen näköhermorappeuma. Minkälaista se aika oli, kun se näkövamma alkoi, niin se oli aika monenkirjavaa ja yllättäen siinä saattoi olla ehkä tietynlainen semmoinen myös helpotuksen aspekti mukana, kun mun veljellä oli todettu näkövamma aikaisemmin, niin mä ehkä tietyllä lailla sitten olin aina sitä jännittänyt, että milloinkohan mulla alkaa. Et siihen oli suuri todennäköisyys, että mulla kanssa sitten alkaa jossain vaiheessa ennen 30 ikävuotta. Mutta ei se todellakaan päällimmäisenä ollut se helpotus siinä, vaan nimenomaan semmoinen kauhu tai pelko. Ja rupesin niin kuin jo listaamaan heti päässäni, että mitkä asiat mun elämästä poistuu. Et mä silloin annoin mun aikaiselle kämppäkaverille mun koripallot ja frisbeegolf-kiekot ja sit mä oon sen jälkeen joutunut käydä näitä välineitä ostamassa lisää, kun oon oppinut, että näkövammaisena pystyykin sitten tekemään näitä ihan samoja asioita. Mitä henkilökohtainen apu merkitsee mulle? Joinain päivinä se voi merkitä sitä, että pääsee ylipäätään niin kuin osallistumaan mihin tahansa tekemiseen, töihin, vapaa-ajan harrastuksiin. Se voi merkitä sitä, että mun koti on siistissä kunnossa, että mulla on siistit vaatteet päällä. Henkilökohtainen avustaja auttaa mua huomaamaan, että milloin koiran kynsiä pitää leikata, siistitään niitä yhdessä tai ylipäätään kertoo mulle monessa asiassa, että miltä maailma näyttää. Mä oon Nina Korvennoja ja mä toimin henkilökohtaisena avustajana tällä hetkellä yhdelle näkövammaiselle asiakkaalle. Avustajatyössä on parasta ehkä sellainen yllätyksellisyys. Ikinä ei tiedä millainen päivä tulee. Ja myös parasta on se, että jos henkilökemet kohtaa asiakkaan kanssa tosi hyvin, niin se on tosi hedelmällistä yhteistyötä. Nykyisessä avustussuhteessa oli tosi mieleenpainuva hetki sellainen, että menin näkövammaisen asiakkaan kanssa uimahalliin. Ja hän sitten päätti kiivetä sinne 5 metrin korkeuteen sinne uimahyppytorniin ja kysyi multa, että onko tuolla alla ketään? Ja mä olin silleen, että ei, ja pitelin niistä kaiteista itse kiinni, sitten se hyppäsi.
Mä jäin sinne ylös katselemaan ja sitten kysyin sieltä alalta, että hei Niina, mihin suuntaan mun pitää nyt uida? Se oli tosi mieleenpainuva hetki ja tärkeä hetki mulle. Mä oon ollut siis avustamassa 2 eri asiakkaalla aiemmin. Ja nyt tämän nykyisen asiakkaan kanssa sen huomasi niin kuitenkin heti, että se on sellaista, että siitä varmaan tulee ystävyyssuhde myös. No ei välttämättä aina muodostu ystävyydeksi. Se avustussuhde on mulla ollut sellainen pidempikin avustussuhde, mistä ei tullut niinkään ystävyyttä. Mutta joskus siitä tulee. Ja sehän on ihan parasta, jos niin käy. Mikä tekee minulle ylpeäksi? Ensin palvelun toteutuminen, Karun palvelut, tuottaa palvelun asiakkaiden tarpeen mukaan. Se tekee mua ylpeänä. Ja sitten myös tekee mua ylpeänä, että me saatiin työllistä paljon ihmisiä.